No niin, täällä onkin kaikkea kivaa, tämmöisiä ruusuja ja sitten on tämmöisiä amistikkareita, unelmien amis. Ja täällä onkin hyvät opasteet sitten kaikille ulkopaikkakuntalaisille, löytyy karttaa ja kokeillaan, jos me saataisiin tuosta nyt joku, keneltä kysytään. Hei, anteeksi. Anteeksi. Ne taitaa ujostella mua. Hei, moikka. Saanko mä kysyä, että tää on ilmeisesti nyt se paikka, mistä saa hakea rannekkeet? Joo. Joo, ja täältä saa vissiin kilpailijat hakea noi ruokaliputkiin. Joo. Joo. Hei, onko se sitten silleen, että tänne alueellehan ei pääse sitten ilmaista ranneketta? Ei. Joo, siis ei pääse ilman ranneketta. Joo. Mitä te teette täällä? Mä katsoin, että teillä on täällä Sakustars-paidat ja mikä on teidän rooli täällä? No, me ollaan tässä näitä järjestämässä. Me ollaan, mikä se on, kuva. Kuvataide, niin kuin niitä juttuja, että kun on se taidetta kahdessa tunnissa ja mallin mukaan, niin me ollaan siellä, sit laitellaan niitä kamoja sinne luokkiin valmiiksi ja sitten puretaan. Lahtihalli ja Sakustars. Lähdetään katsoa, mitä siellä tapahtuu tälleen kisojen aatonaattona. Moikka, me tässä seurattiin teidän kenraaliharjoituksia. Mikä linja te olette? Eli koulutuskeskus Salpauksen sirkusartistiopiskelijoita kolmannen vuosikurssiin. Mulla meni ihan kylmät väreet, aivan upeen näköistä, että ei niinku ihan hetkessä opi, että kauan te olette treenannut? No siis nyt te kolmas vuosi menossa ja toukokuun lopussa valmistutaan, että 3 vuotta ja sitten kaikilla on tietysti eri taustat, että mistä tulee, että aika sillai urheilullisilta tai teatterillisilta taustalta, että kaikki on tullut. Et mä oon niinku 10 vuotta sitten aloittanut nuorisosirkuksessa, että silleen sirkusta oon tehnyt nyt niin 10 vuotta. Mutta tämä täältä tällä kertaa ja kiitos sulle. Kiitoksia.